Toivotetaan tervetulleeksi siniseen kulmaan. Please welcome to the blue corner, Erika Heli! No niin, sieltä tullaan ainakin tällä hetkellä vielä hymyilyttää Erika Helin. Debyytti tänään 31-vuotiaana ja tuntuu kyllä nauttiva ja siellä on muuten Erikalla tulla oikein kokonaisella bossella siellä. Muun muassa hänen missikavereita paikan päällä. Nähtiin tuossa yksi näistä hallitsevista Miss Suomista Alina Voronkova, joka on tehnyt myös paljon journalismin puolella töitä ja Alina on myös siellä kannustamassa omaa kaveriaan ja ihan näyttävä. Saat sä tollasta bossea kun sä tuut, vai onko sulla pari vanhaa ukkoa se joku dekkaristi? Mulla on valitettavasti keski-ikä varmaan 70 mun kehäkulmauksessa, mutta hei, debyytti on aina debyytti. Ja nyt se nyt nähdään, voi tulla jäätymisiä, ei lähekkää tekniikat, mitä on harjoiteltu. Elma mopoautotyttö Nieminen! Ja sieltä tulee Elma Nieminen ja on siellä mopoauto. Siinä nyrkkeilyvalmentaja Mika Ranta oli myös tuossa järjestysvalvoja tehtäviä hoitamassa. Ja sieltä tullaan Elma Nieminen. Hän on antanut aika hyviä lausuntoja ja sä melkein pääsisit tuohon. Mä en pääsis, mä oon niin huonossa kunnossa, mutta sähän oot ratakireet. Tossa pitää olla rasvaprossat 3, että pääsee Elma autoon työntämään ja sellaiset siellä on. Mutta jos mä joutuisin ajaa tollasella, mä joudun menemään terapiaan. Eikö tää Elmalla on joku sellainen iso suorite tuolla mopoautolla, tai onko se tyyliin niinku Riihimäeltä Rovaniemelle, joku tämmönen juttu sillä? Okei. Mut siellähän on Elma Nieminen TikTokissa yli 30 kiloa, hänelläkin noita seuraajia ja yksi saliottelu ennen tätä ja tänään tavallaan niin se oikea matsin debyytti myös hänelle. Sinisen kulman ottelija ottelee tänään ensimmäistä kertaa, mutta on treenannut jo 2 vuoden ajan. Hän asuu Maltalla ja edustaa Ford Fitness Maltaa. Hän on erittäin tunnettu OnlyFans-malli sekä vaikuttaja, jolle tainyrkkeily on intohimo. Eilisessä puntintuksessa tämä 178 senttiä pitkä taistelija painoi 63,55 kiloa. Toivotetaan tervetulleeksi, please welcome, Erika Heli! Punaisen kulman ottelija edustaa RNC Sport Clubia. Hän on treenannut tainyrkkeilijä jo 2 vuoden ajan ja tämä on heidän toinen ottelunsa. Eilisessä punnituksessa tämä 158 senttimetriä pitkä ja tyrmäävän suorista mielipiteistään tunnettu vaikuttaja painoi 63,35 kiloa. Avustajana hänen mopoautoaan työnsi Bikefin. Toivotetaan tervetulleeksi, please welcome, Elma mopoautotyttö Nieminen! Kaikki alkaa olla valmiina vielä. Molemmat ottelijattaret tuohon tuomarin lähelle ja viimeiset ohjeet. No niin, säännöt tiedätte ja tsemppiä säännöt on käyty toki tuolla pukukopin puolella jo kertaalleen. Pituuserohan on ihan valtava, mutta kyllä mä sanon, että vaikka on salimatsi alla, sulla on silti matsi alla. Avustajat kehästä, seconds out. Joo, ja nimenomaan, että miten sä käyttäydyt sitten, kun lyödään todella niin kuin kasvoihin ja kovaa ja täysiä. Ja on niin kuin mielenkiintoista, että kuinka paljon esimerkiksi Erikalla on sparria. Elma aloittaa potkulla sinne, Erika Heli tulee polvitekniikalla tuohon lähelle ja sieltä vasen oikea. Ja nämähän lähtee kaasuttamaan heti. Taitaa olla
tuossa on laitettu, että 3-3 erää. Mä ajattelin, että nämä olisi ollut 2 minuutin erät, mutta katsotaan, onko nämä jopa 3, niin on kyllä hirveä tahti, jos tällä meinaa mennä tällä vauhdilla kaikki 3 erää. Joo, selkeästi tuossa oli pituusetu, mutta Eerikalla on kyllä vähän leuka pystyssä ihan vetelee. Tuosta jos pääsee sisään vaikka väistöstä, niin tulee pahoja osumia. Kyllä on todella jännittynyt ilme tällä hetkellä ihmisillä katsomon puolella. Tiukasti kyttäillään, Elma vetää Taimasialla kierropotku jalkaan. Nyt siitä tulee koukku. Ja se oli oikeastaan ensimmäinen tuosta läheltä lyöty koukku ja siinä vähän räpsyy silmät Eerikalla. Ja Elma vetää ehdottomasti Taimasialla potkua tuohon jalkaan. Nyt Eerikalta hyvä pitkä pysäri. Karatekielellä sanottu maikeri ja nyt molemmilla takajalla kiertopotku yhtä aikaa. Eerika hakee nyt myös kovia alapotkuja. No, vähän jäi kiinni ne jalat, että mopoautoilija sai kiinni ja pääsi hyvin kontraan, mutta on tuosta ahmeutta Eerikassa, että ei lähde noi tekniikat. Toi on just kun ei ole kokemusta yhtään, niin se on... nyt tuli tuomari väliin. Joo, sanoo, että ei saa ottaa jalasta kiinni. Sitomista oli siinä. Ja nyt Eerika ihan oikein. Perustekniikoilla nyt vasen oikein, vasen Taimasialla kiertopotkuja. Nyt vaan maltilla pitäisi hakea, pyrkii hyödyntämään ulottuvuusetua. Ja nythän tällä hetkellä prässää. Mopoautotyttö Elma kyttää, hän hymyilee. Ja nyt tuomarit, antaako nyt ohjeet, että hei, otellaan välillä. Joo. Menee liian kyttäilyksi. Kyllä. Mutta pisuusero on niin valtava, että hän pääsisi nyt Eerika tuosta härnäämään tuolla vasurin. No niin, nyt alkoi mylly. Elma laittaa kunnolla nyrkkiä ilmaa ja nyt on haluja lyödä ja Eerika vastaa. Tämähän on yksi kovimmista hetkistä, loistavaa, kerta kaikkiaan hyvätempoinen ottelu. Ja 3 minuuttia erät kuitenkin, ei ole kakkosia. Vaikka on potkut mukana. Tää on fyysisesti kova suoritus. Kyllä. Joo, ja hyvin vetää mopoautoilija vastaan. Ja se on Eerikalla tahmeutta, että ei lähde tekniikat. Nyt on lyöntietäisy jo, mutta kädet ei heilu. Joo, kyllä. Katsotaan minkälaiset ohjeet hän saa sitten valmentajalta ja miten pystyy hyödyntämään ulottuvuutta. Ja siinä ensimmäinen erä on taputeltu. Nyt on kyllä vaikea sanoa, kumpi tämän vei. Tavallaan Eerika oli se, joka prässäs. Oli vähän aktiivisempi. Mopoautotytöllä tuli hyviä koukkuja, muutama hyvä potku jaloille. Sai jopa semmoisen blokin Pannaanko tasa? Mä laittaisin mopoautoilijalle. Laitat? No niin, me luotetaan suhun. Tähän asti tää sujunut hyvin. No niin, sä oot tähän asti vetänyt kaikki oikein. Pannaan 10. Pitää kuitenkin laskea ne painavat osumat. No joo, kyllä. Mutta tuossa oli muutama Eerikalta ihan hyvä semmonen tupla vasen, millä hän petasi siihen potkulle paikkaan. Ja heti kun hän osui sillä potkullakin. Se oli tosi hyvän näköistä tekemistä, mutta sitä tulee liian harvoin. Toinen erä, second round. Avustajat kehästä, seconds out, erä 2. Ja tästä lähtee naisten potkunyrkkeilyottelu sarjassa 64 kiloa, 3 minuutin erää. Keltaisissa hanskoissa Elmo Nieminen, mopoautotyttö Suomi ja Riihimäki ja hänellä vastassa Erika Helin Malta tällä hetkellä. Hänen asuinpaikkansa edustaa Ford Fitness Maltaa. Ja jälleen kova ja toinen kova sinne sisäreiteen ja sieltä vielä kaatotilanne ja nämä on kuitenkin Immu pisteiden valossa, niin nämä on merkittäviä tilannevoittoja. Selkeä pyyhkäisy Elmo Niemiseltä ja homma jatkuu näin. Ja siinä lyötiin kaverillisesti kinnasta ja Taimasialla kiertopotku Elmalta. Nyt hän on kilpikonassa Eerikalta, hyvä hyökkäys. Ja jälkitilanteesta Elma yrittää nostaa potkua tonne ylös. Nyt lyödään koukkuja puolin ja toisin. Mutta mopoautoilija oli kuitenkin ihan semi hyvin jemmassa tossa. Hänellä on ihan hyvä blokki tohon päähän. Et nyt imuroi kyllä jonkun verran noita potkuja. Että pitäisi jaksaa painaa vastaan. Et mun mielestä nyt näyttää Eerika tekeminen ihan hyvältä.
Kyllä. Vähän on leuka pystyssä, mutta se on aika usein silloin, kun saat pitkä sun sarjaan, niin käsiä vähän roikotetaan ja luotetaan siihen, että pystytään takaväistöllä menee alta pois. Hyvä potku sinne kylkeen, toinen Eerikalta. Taimaisen ala kiertopotku, noi tekee kipeätä tonne kylkeen. Ritilä 1,5 minuuttia aikaa jäljellä ja Erika Heli prässää. Ja nyt mopoauto, tyttö Elma Nieminen. Taimaisen ala kiertopotku siihen ulkoreiteen. Ja kyllä noi tekee Immu pitkäs juoksus kipeätä, kun tonne reisille tulee. Tulee, ja hän väisti ne pari kertaa. Käytti pituuseroa vielä niin kuin vartalon taakse ja sillä tavalla saa väistöä, mutta ei tule jatkoa siihen, että silloin kun toinen vetää tyhjiin sen takajalan, niin siinä on tosi kiva paikka nappaa sinne takareiteen. Aloitti Erika vahvasti, mutta sitten otti kyllä muutaman vaparin tuohon etujalan reiteen, musta vähän turhaa. Mutta oli hyvä Taimaan se ala kiertopotku nosto Erika, veti monta kertaa tuohon kylkeen, sitten 1-2 yrittikin tuonne yläkertaan ja siinä oli painetta ja oli kova potku ja se oli Elmaa onni, että oli suojus paikalla. 0,5 minuuttia olisi erää, ui nyt tuli paha koppi ja lisää. Tässä on paikka nyt mopoauto tytöllä varastaa tää erä vielä itselleen. Erika oli ehkä alkumatkasta pikkusen jopa edellä pisteiden valossa, mutta nyt taas Elma Nieminen tulee taustalta tosi hyviä, käy kuittaamassa isoja osumia. Erän viimeiset sekunnit ja tuli vahvasti tähän erän loppuun mopoautoille. Ja siinä taas blokki paikallaan ja Elma hymyilee. Tuleeko vielä jotain loppukirjaa? Kumpi nappaa sen viimeisimmän osuman? Erika Heli koittaa oikealla koukulla ja siellä kongi tulee ja kumahtaa. Minuutin tauko, 2 erää oteltu. Kummalle Immu laitetaan tää erä? Kyllä se Erika, sillä oli vahvaa tekemistä se erän alku siihen, että siksi sitä on vähän vaikea nyt sanoa, kun Elma tuli niin vahvasti siinä erän lopuksi. Mä sanoisin, että tämä meni Erikalle. Noniin. Ja meidän kirjanpidon mukaan, niin tää olisi sitten 2 erän jälkeen tasan tää ottelu ja puhutaan niin sanotusta mestaruuserästä. Kumpi vie ton 3, niin tulee ja kuittaa tän otteluun sitten itselleen meidän kirjanpidon mukaan. Tässä kun sä näet hidastuksen, kyllä. Tosi vahvoja osumia. Ja semmonen halu lyödä läpi mopoauto tytöllä, että kun pääsee tonne käsien väliin, niin sit lähtee kyllä propellit pyörimään. 3. ja viimeinen erä. Third and the final round. 3. ja viimeinen erä ja sieltä Taimaisen ala kova kiertopotku Erikalta. Kovin vetää tuohon kylkeen. Ja mopoauto tyttö pyrkii lyönneillä vastaamaan. Erikalla suora potku Taimaisella jalalla päkiällä. Ensiksi vähän alemmas vartalo, sitten kokeilee jopa sinne leukaa. Ja uudelleen hakee tuolta kellari kautta, mutta nyt käy Elma kuittaamassa Taimaisen käden suoran. Erikan vasemman yli. Joo, ja tässä on jo 6 minuuttia menty, että kyllä ne rupeaa painaa jaloissa. Et sitten kun nopeus rupeaa kärsii, kun rupeaa jo väsyttää, niin sieltä on vaikeampi tulla sisään. Mutta tää on muuten ottelu, jos on kovin meteli, kovin meininki tällä hetkellä Cox Arenalla. Elma Nieminen vastaa Erika Helin. Naisten potkunyrkkeilykamppailusarja 64 kiloa samalla potkunyrkkeilyä säännöillä, eli illan ainoa potkisottelu, kaikki muut ottelut käydään nyrkkeilysäännöillä tänään. Molemmat viljelevät potkuja jaloille. Nyt Erika vähän niska takaa tai klintsiä, polvitekniikka perään. Elma kestää. Nyt alkaa ei vähän väsymys painaa. Ei ole niin hyvä noissa sidontatilanteissa Erika. Ei kannattaisi pyrkiä lähelle, että hänellä on ihan hyvä toi stoppari, pitkät lyönnit, mutta tuossa lähellä ei ole niin vahva. Ja Taimaisen ala kiertopotku hyvä kanssa Erikalla tonne kylkeen. Mut nyt Elma vetelee tonne jaloille. Saa monta osumaa taas. Ja nyt Erikakin koittaa kuitata alapotkua sinne Elma Niemisen etumaisialan reiteen. Ja nyt Elma Nieminen jälleen alapotku. Sen jälkeen torjuu Erikan potkun. Erika joutui mun mielestä vähän vetää happea, hengittelee vähän raskaasti. Mutta niin hengittelee kyllä mopoautoille. Kyllä. Ehkä aika semmoinen sinnikäs, että on tahtoa kyllä tulla tuolta.
Kova ottelu, kova ja tiukka ottelu. Ja jälleen Elma Nieminen, oikea koukku. Sen jälkeen joutuu vetämään vähän happea. Vieläkö löytyy Erika Heliniltä paukkuja. Taimaisen jalan suora potku. Ja Elma vetää 2 koukkua. Kovin meteli tähän mennessä. Cox Arena mylvii. Ja tunnelma nousee. Tuomari välissä. Vielä 27 sekuntia aikaa jäljellä. Molemmille varmaan tuommoinen muutama sekunnin hengähdystauko, Immu, maistuu. Teki hyvää ja nyt sitten vaan loput täysiin. Hieno matsi tää on ollut ja hyvin panee kampoihin mopoautoilija. Joo, ja käy kuittaamassa blokin jälkeen heti vedot tonne jaloille. Siellä on paljon tehty hyvää ja nyt soi summeria. Eihän tässä metelissä ottelijat edes kuulla ääntä ja tuomari sanoi, että stop, nyt on homma paketoitu. Ja nyt joudutaan jännittämään, mikä on lopputulos. Erika Heli vastaa Elma Nieminen. Meidän kirjanpidossa, kun 3. erään lähdettiin, tilanne oli tasa. Ja mitä sä sanot, Jani? Kumpi tän vei? Elma vei. Mutta siis Erikalla oli niinku kovia, sillä oli kova prässi, mutta mä ajattelin, että noita osumia enemmän. Että siellä tuli jaloille, vaikka ei nyt välttämättä pystynyt jalkoja vikaseräs potki alta pois, mutta tuli monta osumaa. Ja noit lyöntejä tonne ylös. Mutta mä voin olla todellakin väärässä. Ennen vanhaa, jos mietitään K1 sääntöä, niin K1:ssähän oli, että jos 3 erän jälkeen on tasan, otetaan ekstra erä, joka olisi äärimmäisen raaka. Mutta tällekin kaksikolle, niin tänään jopa ekstra eräät olisi löytynyt voittaa. Mutta kuunnellaan, mitä sanoo tuomarit. Yllättävän kauan meni Floyd Lipisolla tuossa toimitsijapöydälle. Siellä oli jouduttu laskemaan yhteen. Onko hajontaa? Katsotaan. Pisteissä. Hyvä yleisö, annetaan vielä kerran raikuvat aplodit. Let's give a round of applause. Erika Heli sekä Elma Nieminen. Ja tämän mahtavan ottelun voitti yksimielisellä tuomaripäätöksellä. Winner by unanimous decision. Punainen kulma, red corner. Noniin, punainen kulma. Kotiyleisön suuri suosikki. Mopoauto tyttö Elma Nieminen. Kaikki tuomarien. Mutta hieno debyytti. Eli me mokattiin tää toka erän arvo. Eikä mokattu, mähän sanoin. Äsken sä kysyt kumpi voitti. No niin, onneksi olkoon ensinnäkin voitosta. Mä sanoin, että aivan Elma vei. Mahtavasta ottelusta. Elma, miltä nyt tuntuu? Ihan sairaan hyvältä, että just sanoin Eerikalle, että ei täältä hiitto poistu kuin 2 voittajaa. Kiitos vastustajalle ja kiitos mopoautotiimille ja ennen kaikkea Sari ja Tommi RNC-porukka. Kiitos. Kiitos teille. Erika Heli, kiitos paljon sulle aivan mahtavasta matsista. Sulle tosi kovat otteet. Oliko tää Elma sellainen vastus, mitä sä odotit? No kyllä mä halusin kovan vastustajan ja Elma kyllä pisti ihan kunnolla kampoihin, että kaikki respekti siitä. Mä tiedän miten kovaa duunia toi on, että en mä niinku ala valittaa lopputuloksesta. Itselläkin tää on sinänsä voitto, että viime syksynä on ollut tosiaan pyörätuolissa ja leikkauspöydällä, että se, että mä kiipesin kehään saakka, niin mä oon voittanut kyllä aika paljon. Se on todellakin näin. Annetaan raikuvat aplodit Erika Heliin! Siinä kuultiin, että aikamoinen voitto 31-vuotiaana nousta tähän pisteeseen, otella debyytti ja jokainen, joka kehässä on ollut, oot voittanut, oot hävinnyt, And thank you, Vuk, my coach. You've been amazing. You're one of my best, closest friends and my family in Malta, so I really appreciate you coming here with me. Nähdäänkö me sua vielä kehässä? Todellakin nähdään. Ensi viikon keskiviikkona mulla on punnitus seuraavaan matsiin ja sit mennään. Kiitos paljon Erika Heliin sekä Elma mopoautotyttö Nieminen.